Vahvuudet ja heikkoudet tietyllä lailla menee käsi kädessä. Siis mä tykkään tästä meidän hyvinvointiyhteiskunnasta ja siitä, että veroja kerätään paljon. Ongelma ehkä siinä vaiheessa tulee, niin kuin nyt tällä hetkellä huomataan, että meidän hyvinvointiyhteiskunta maksaa liikaa siinä nähden, mitä me sitten saadaan taas sitten verotuloja esimerkiksi vientiteollisuudesta. Että tämä on tosi haastava yhtälö ja nyt niin kuin aidosti me ollaan pohtimassa varmasti uusiksi tätä meidän hyvinvointiyhteiskuntajärjestelmää kokonaisuudessaan, että mihin meillä on varaa nyt ja tulevaisuudessa. Ja tällä hetkellä näyttää siltä, että meillä ei ole ihan samaan varaa, joten me joudutaan uudelleen järjestelemään ja tekemään paljonkin erilaisia toimenpiteitä, että me voitaisiin pelastaa